Vittu mennä. Mitähän tää on tää tallennuskin satana? No, mutta... Alaako yleisö pois välillä? Ei yleisö on nähnyt tästä puoliakaan. Nyt tullaan mieleen se Jopen sketsi, kun se on siellä lentokoneen ohjaamassa. Nyt nauraa samalla lailla. Hyvä, ettei ohjaama tärisys. Tää lähti vittu rattiin. Vittu. Ja hyvää iltaa, rakkaat katsojat. Tervetuloa Fishing Planetin maailmaan. Joo, palattiin tänne. Joo, nyt oli semimyöhäisillan yritys, että mitä me tehtäis. Tää oli nyt se, mistä meidän kalastusura on lähtenyt. Täällä on aivan valtavan paljon tekstiä näytös. Niin on. Siinä on heti joku. Hei! Joo, täällä sai oikeasti puhua ihmisille. Niin joo. Viimeksi me oltiin tuolla sun sohvalla, niin se kaikki oli vaikeaa. Ja toisaalta sitten taas helpompaa, koska toinen pystyi kirjoittamaan ja toinen sai kalastaa. No. Hei, miksei tää liiku enää? No. Anyone got fish? Any fish around here? Ja sitten tää heittää varmaan, kun mä teen näin vaan. Todellakin. Se tekee just mitä sä... On vittu mikä röikaasu! Kuinka tää niinku, tiedätkö, ottaa takaisinpäin? Nuo. Sä taidat antaa sitä siimaa. Sä kerkisit painaa jo jotakin. Tuo nuoli tuolla oikeassa alanurkassa on alahappäin. Noin. Nyt. No niin. Niinku se perho kalastaa sit on niin löysää siimaa. I'm trying to go for mad eye buffalo, but no luck. Okei, meillä ei puhuttu mitään silloin viimeksi. Nee, nyt on hyviä. Ja kuinka helvetin kauan? Siitä on melkein vuosi vaan. Nyt on hyviä ihmisiä liikenteessä. Niin kuin arvostan, jos saa kalastaa hyvien ihmisten kanssa. Eikö toi ole hyvä? Mikä mulle on tuolla menossa tää juttu? No sä pidät sitä pinnas nyt koko ajan. Milloin mä saan vähemmän pintaa? Lopeta välillä kelaaminen. You know your thing. Nah. Oh hell nah. Stop and go. Okei, nyt on ihan kiva, yritetään pitää tää rakennelma kasassa. Me nähdään tuo tehtävä tuolla vasemmassa reunassa. Ja onkohan tää hyvä paikka edes? Tuoltahan me saatiin viimeksi iso saatana. Täällä niin. On kaikki. Okei, pitääkö heittää jerryä näillekin? Heitä nopea. How's it going, dude? How's it going, my dudes? Staying away from the alcohol. I'm not. Täällä on paljon kaikkea paskaa. Joo, ja itikoota. Tää on justiin, mut silloin ne kalat syö, kun ihmisen on vittumaista olla, niin sitten on kalaa. Hei, nyt mulla on hyvä syvyys ton vieheen kanssa. Mm-hmm. Someone got white crappy. Uikko! Hyvä! Okei. Okay. Helvetin hyvä. Siellä saa koita vähän niinku nykiä ja temppuulla sen kanssa. Jep. Onko se näin? No. Onko se nyt kiinni? No, no. Ei ole liian viikaa mitään. Kyllähän se kesti tosi kauan. Vaikka sen antoi mennä vähän punaisellekin. Älä anna yhtään löysää. Tolleen jos se kala kääntyy, niin käännä sä vastavuoroon. Joo. Tuonne päin. Tuonne. Se on, joo. Ei se pääse punaiselle edes tuolla. Sä voit vetää sen aivan niin kirjalle kuin saa. Nuon. Joo, hei, tää on hyvä. Tää on hyvä. Me oltiin silloin sen verran päissään, kun me pelattiin tätä viimeksi, ettei... Musta tuntuu, että... Mitä nyt tapahtuu? Minkä se siima menee? Tuon. Joo. No. Että kerkesikö sä virvelöidä yhtään silloin? Vitunmoisella vaivalla saatiin nämä paremmat systeemit edes. Joo, mä en silloin kerin.
Mä olin jo niinku, tiedätkö, menossa nukkumaan. Ja nyt mä jo tuomia kuulokkeita poljen täällä. No niin. I'm out of my league, man. Eikö se on kyllä jo lähellä? Oh. Se on tulos. Tulos kotiin. Mikähän se on? Aika iso täytyy olla. Joo. Oot sä nyt sitä kamppaillu? Eka ei Oskari vaan. Mikä tässä nuo? Se on nyt siimakki on niin vitun solmus, että... Onko katsoja kattonut Officea? Olisiko tää Oskari? Vai Scott? Kai mä nyt otan sitä tupahan päähän kummin. Joo, pidän vaan rajoitinta vasten koko ajan. Se ei oo saanut punaiselle kertaa. Älä anna sitä löysää. Joo, se on siinä. Pidä tänne vaan. Nuo! Mikä tää on? Ei edes kovin iso. Eikä tarpeellinen. Spotted bass. No en mä sitä viitte, kun voi tulla fine. Joo, eikä me tarvita edes sitä. Okei. Okay. Nyt on tosi ristiriitaista, kun siinä toisessa kalastuspelissä bassit on se ainut, mitä yritetään. Joo, vähän silleen nyit. Kato, kun se menee pohja. Mm-hmm. No niin, liikaa. Onkohan se tuo, sä vissiin klikkaat joka kerta, kun se nykää se. Saatko sä vaan niinku heilauttamalla sitä tehtyä? Niin joo. Vastaa alkaen. Jää niin perkeleesti löysää siimaa. Straight to vitukko. Ka. Nuo. Mm. No. Lovely stuff. Niin jo, antaako tuo pikkusen ohjeita? Straight slow. Siellä kaverit vetää kalaa kyllä. Tuo oli varmaan... No joo, mutta... Mun mielestä tuolla on ihan niinku meillä pyynniskin roskakalaa. Mikä tuo pumpkin seed ainakin, se on joku aivan olematon. No ei tällä mitään tuu. Tuonne päin. That's a problem. Ja toinen ongelma, mikä tässä tulee muodostumaan, on se menujen perkeleellinen vaikeus, että miten me saataisiin niinku monta uistinvaihtoehtoa tähän. Niin. Että voidaanko me saada noita kaikkia tällä. Joo, ei voi. No okei. Joo, ja pidä vaan. Tuntuu, että tämä kestää. Kato, kun se ei mene ton yli. Ei se mene. Me saadaan näitä puolen kilon kaloja tällä. Sehän riittää, kun ne olisi oikean laasia. Se. Joku loi jonkun kilpailun tuolta. Mut se on eri kartalla. Meillä ei oo kuin vissiin kaksi karttaa olemassa. Näin se taitaa olla jo. Niin se on mennyt vain kauemmaksi. Onkohan tää nyt joku kunnollinen kala? Nyt muuten on. Nyt muuten on. jos me tästä nyt joskus selvitään, niin pitää koittaa katsoa vahvempaa kelaa. Tuolla mä sain vähän lähemmäksi ehkä. Joo, kyllä se väsyy. Saatana. Ei se saa sulle mitään. Tule. Tule. Muut on tyytyväisenä toiseen suuntaan, ne ei pysty kattoa sua silmeenkään tämän saaliin jälkeen. Ei kannata. Eye of the tiger. Nyt on taas siimaa niin paljon, mutta se tuloo vissiin tänne päin. Täytyy olla, kun noin paljon läysää jää välillä. Mut silloin kun se haluaa, niin se vie sitä kyllä tuonne päin, että tää voi olla ihan hyvä. No täytyy tänne yli puolen kilon olla. Katso, kuinka paljon tää kärsii tää mun vehejä.
Joo, ja nimenomaan Tokela. No, okei, nyt se on noin lähellä jo kumminkin. Joo. Älä mene sinne lammikkoon. Tule tänne vaan. Aatana! Kato, kyllä se. Joo! Hyvä. Toinen tuollainen vielä, niin se alkaa olla. Jää. Vanha kalastaja, matonkia! Näin me tehdään se. Mä käytän loisia, kun mä menen kalaan. Kato nyt satana, kun mä pidän kovalla. Onko muilla jätkillä lapamatoja syöttin? Ai se kävi tossa pinnassa, eihän se on vittuukaan. Se on aivan läpinäkyvä. Kato nyt, kuinka surkia. Mikä vittu, että se laittaa nollujaan hanttiin? Mut se... Älä nyt vaan sano, että se on pässi taas. No mikä se nyt sitten on? Pässi. Voi vittu! Melkein kilo. Kyllä se nyt kutittelee kiloa jo, mutta kun emme tehdä näillä mitään. Ei näillä mitään. Ja tänne piti tulla. Tuota niin, saaks sä lennosta vaihdettua siihen onkeen? Mistä se oli? Niin. Se on kuule. Tää oli hämmentävää silloin ja se on hämmentävää nyt. Straight and slow niinku pelaajakki. No. Otahan nyt. You're so cool. Voi valtava. No en täältä mitään tuu, saatana. No joo, malttakaa hetki, me käydään vielä tekemässä se matonkin. Ja tuolla, tää on aivan niinku sen näköinen, että tästä tulo heti. Sinne lillukan varsin. No. No ei oo pohjas. Oho! Joo, ei. Sitä pitää vaan heilutella. Se oli minä, joka halusin tuon virvelin viime jaksossa, vaikka se ei palvele meitä millään lailla. No. Lokäreet. Kesälomani loppuu ja... Ikuinen synkkyys alkaa. Sandels, kuin äidin syli. Lämmin tissimaito. Vielä kerran moikkailee kulkijaa. Hampaideni välistä kulkee, kuin joki virtaava. Kitalakia kostuttaa. Pitääkö sun ottaa pois se sieltä? Wow! Noni, ensimmäinen pois. Joo. Realize. Catch trophy pumpsi. Vittu kun meillä ei ole sitä facecamia. Sieltä Jonde yritti niinku saatana kosketusnäytöltä osoittaa näyttöä. Kaapaa, siirrä se. Next up. Pumpkin seed. Kävi. Käy! No niin, ota pois jo. Mitä vittu? Shiner. Tää saa keep. Keep. Ota rahat pois. Lohduttava kuin kylmä ollut kesäillassa. Aikoinaan Jonnengin kanssa. Kovasti juoneena. Niskavillani kuin teräsharja. Nykyään ohenemaan päin. Kato nyt vittua, ei vetää kalaa sieltä. Pidän naamaani rinnallasi, jälkeen jää punainen läiskä.
kyyneleen, niin ne vain virtaavat. Napani tarttuu niihin kuin haavi konsanaan. Sormesi napana yhdessä niin kuin kuiskutteleva kohonyki kuin otsasuoni aikoinaan Suomen suvessa. Kun kalaa ei tällä lailla tullutkaan. Kysymysmerkkinä, miksi? Missä vika? Okei, nyt alkaa olla golden showereita sulla, tuota, niin meillä olisi 5 kalaa napattavan. Mennä vähän tänne. Saiko tässä niinku teleportata sinne sillalle jotenkin? M on varmaan Mac. Mac? Mac? Mitäs voi saada veneenkin sitten aikana? Se on jo sitten next level. Pääsekö tästä mappiin? Saadaan musiikkia vihdoin viimein. Nuo! Mm-hmm. Niin jo tällä kartalla oli johonakin se, ihan oikeasti oli se komposti, mistä noita matoja sai hakea lisää. Koska nyt kun katsoo, niin niitä on mennyt joka kalalle kyllä. Fit. Niin meillä on 8 niin kuin jäljellä. Mm-hmm. No more golden showers, please. You with me, yes? Mm-hmm. Ja tää on sitten tosi hiljainen paikka. Not the best. Harvi kun vaan full HD näyttö, koska nyt kun kattoo tota, niin 4K ei olisi pahitteeksi. Joo, riittääkö ei jäällä freimit nappaa, kato, joku vetää siellä aivan Simona saa. Aivan hullu. Mutta tuota, se on varmaan pidemmissä tehtävissä jo. Se on syvemmissä vesissä tuo mies. Karkasko? Ei. Mä en tiedä, vetikö se edes pois sitä tuolta meidän tehtävälistalta, kun mun mielestä sait tuon Sunfishin jo. Olisiko ollut? Okei, vedä pois. Mikä tää? White crappy. Ei tee mitään. Keep. Tuo. Tuo. Mitä vittu? Saatinko me yhtäkkiä 1500 kylmää käteistä? Satana! Ja me avattiin uusi järvikin. Eikö me nyt vittu mennä parempaan paikkaan? Ei onkimaan. Meinaatko, ettei tosta kokeilla vielä? No varmaan. Eikö tuota syvyyttäkin saanut säätä? Sai, mutta en mä osaa näppäin, mistä läjä hiiru. Kuin syvyyden syli. Innostuksesi valtaa. Järki ei pelaa. Kohon ja koukun väli. Alueella horimaan ei valtaa kuin järjen ja innon väli, kun sanaan ei logiikkaa tässä kohtaa. No aivan varmahan olisi oikeassa elämässä kalaa tässä kohtaa. Katso nyt, täydellinen viherikkö. Tarttuakko lillukan varsiin vai faktoihin? En vittu tiedä. Vittu mennä. Mitähän tää on tää tallennuskin satana? No, mutta... Haluanko yleisö pois välillä? Ei yleisö on nähnyt tästä puoliakaan. Nyt tullaan vielä se Jopen sketsi, kun se on siellä lentokoneen ohjaamassa. Vittu, nauraa samalla lailla. Hyvä, ettei ohjaama tärisys. Hyvä, tää lähti vittu rattiin. Vittu näin, se päästi jo näppäimissä sitten. Alright. Huutaa vaan, että haluaako joku pois. Niin voi hypätä jos ehti! Tätkö on täysimmät saa jäädä? Vittu täällä pitää jotenkin laisessiakin vittu hommaa tässä satana. Rahaa. No restrictions. Vittu otetaan.
Sinne, niin matongella. En mä sitä mitä kalaa tää. Joo, joo. Joo. Ne tarttuu, Mikko ottaa kiinni. Joo, joo. Jäin mä olen ainakin louhauksen. Mä otan ylä. Niin on vittu, rupeapa pistämään rasti. Joo. Joo, nyt ruutuviikko esille, kaveri. No lähde tähän vittu rivarissa, joo joo. Meillä on sakkoja maksaa. Vittu, mä menen. Menny! Okay. Naisi! Okei, okay, meillä on täällä nyt muijakin. Onko sulla mitään, mitä antaa? Oh. Vittu! Siellä on niin monta satana, kun eihän tuo edes laillista. Ei. Onko sulla lisenssi? Heitäpä jotakin jerryä nyt niille sinne. Anna mulle kalaa. Onko nää kalaa nähen? Kalaa. Onko nää kalaa nähen? Näinkö nähen? Kää? No anna kalaa. Mulla ei liiku hiiri. Noin. Tässä helvettiin se sun vavaska. Kahden naisen kanssa yksi kunnon päällikkö vetää pitkän vavan kanssa. Älä sä rupia poika. Älä sä poika rupia. Mulla on vehkät viimeisen päällä ja mato ongen päässä. Oho. Sä saat jonkun krapi. Noita mä vedin siellä. Taimenhan se tuo. Noita mä vedin siellä viime paikassa. Ja tuo oli taimen. Oho. Se tulee ylä. Mitä muijat? Ei täältä mitään saa. Mennään tuonne... tuonne. Mennään tänne, mihin saa happi. Okei. Musta tuntuu, että sä oot oikeassa tässä hommassa. Kyllä. Mä en tiedä, miksi me ollaan täällä. Ei oo mitään järki. Mua on aivan väärässä paikka, minä menen tehtävään. Mutta kun me ei tehty mitään tuohon tehtävään. Ei. Ei. Ei kyllä niinku mitä. Onkohan tää jo 1.5 tunnin nauhoa? On. Rupiaa riittelemään varmaan. Näytetäänhän kaikki. Ei leikata mitään. Ei vittu, kun meidän pitäis vaan ruveta striimaamaan. Niin, siinä se ongelma. Näinhän se on. Siinä se ongelma. Näinhän se on. Mä näen, kun tuolla vedessä liikkuu viivat, mutta ne ei tuu tänne. Ei todella. Ne menee ohi. Miksi? Hetkinen. What is this now? Tähän on hyvä lopettaa. White pass. White ass. Big white ass. Smack my bass up. Nähdään ensi jaksossa. No niin. Aloo.